Meillä on JAMKin ja MakuaFoodsin kanssa tavoitteena se, että opiskelijat pääsis oppimaan työelämästä tämmöisiä brändirakennukseen ja markkinointiin liittyviä asioita lähinnä. JAMKillahan on tämmöinen brändikärki, opintolinja, jonka opiskelijat sit tekee vähän enemmän meidän kanssa yhteistyötä. Ja sitten taas meidän MakuaFoodsin puolesta, niin meillä tässä on ollut tavoitteena saada niin kuin tämän opiskelijayhteistyön kautta niin luovia ideoita ensinnäkin ihan vaikka uusien tuotteiden tai markkinoinnin tai pakkausuudistusten kautta, mutta sitten myös niin kuin tämmöistä tutkimustietoa niin kuin vaikka kuluttajista esimerkiksi. Opiskelijat on tehnyt harjoitustöitä projektiluontoisesti sillä tavalla, että heillä on ollut esimerkiksi tarkoituksena käydä kaupoissa, katsoa sieltä eri tuotteiden hintoja, tai sitten he on tehnyt brändianalyysiä, kilpailija-analyysiä. Sitten meillä on nyt pari opiskelijaa harjoittelussa. Mua eniten innostaa tässä yhteistyössä semmoinen virkistävän erilainen tapa niin kun katsoa näitä tuotteita ja brändejä ja ehkä koko tavallaan sitä kaupan alaakin, mitä sitten taas itse tuolla niin kun katsoo tai mitä kollegoiden kanssa, miten sitä niin kun katsoo. Et siellä voi tulla paljon luovempia ja erilaisempia ajatuksia, koska ei ehkä ole niin rajoittunut aina miettimään sitä niin kun jotain tämmöisiä tuotannollisia lähtökohtia, mitkä sitten helposti jo niinku alkuunsa voi tyssätä jo jotain ideoita meillä. Et se innostaa mua kaikista eniten ja sit se, että kuinka mahtava resurssi tässä meillä on käytettävissä, niin kyllähän se niinku on meille tosi iso niinku, syy olla mukana tässä yhteistyössä.